On kyllä, totta se kannattaa. Hai. Hai. Sä ootte kaettu väijyttänyt. Niin oleko tää nyt? Hää. Kun sitä lämmin ja ottaa sinne ketään panottaa paikan ja kai ylä ja suun ja no vähän oliko tuonne ketään ja ei mitään ja se metalli ja sitten kun sitten ne auto kokko ja kaikki nää. Ei mitä. Niin jääkitä sitten, no mitä nää vekki vai sauna alkaa äänekkä tänne jättää. Rähmänen oli päälle ottanut jättäkään ja köissä kakkan jättänyt ja mutta ollaan tänä. Saanomaan tänne, että no lähtee polkainen olkaa täynnä panna ja vielä tänne jättä. Kutta kaittaa sen takasuunnan paljon katsotaan olkaa tänne jättä. Aina ei olkaa sitten. Sauna. Ei täällä mäkkiä. Ja ei mitään. Tuleekaan nyt. Joku paikan. Ja kuulla kato näin. Kuulla ei mitään. Jelo. Sootte olla kato esikamperin ja sootte olla kato niittänä. Sutakota tuolla kato siis. Takaa ja suun. Ja ei mitään. Näin. Keikka.